Moikka. Mulla on tämmönen voimauttava kysymys sulle. Mitä tapahtuisi, jos en yrittäisi kontrolloida elämän tapahtumia ja tulevaisuutta? Mitä tapahtuisi sulle? Mihin se vaikuttaisi? Mitä oikeasti kävisi, jos hellittäisikin siitä kontrollista? Osalla meistä on tämmöinen tarve. Mistä se juontaa, kullakin voi olla siinä omat syynsä. Matteuksen evankeliumissa sanotaan Jumalan huolenpidosta näin. Sen tähden minä sanon teille, älkää huolehtiko hengestänne, siitä mitä söisitte tai joisitte. Älkää ruumiistanne, siitä millä sen vaatettaisitte. Eikö henki ole enemmän kuin ruoka ja ruumis enemmän kuin vaatteet? Katsokaa taivaan lintuja. Eivät ne kylvä, eivät ne leikkaa, eivätkä kokoa varastoon. Ja silti teidän taivaallinen isänne ruokkii ne, ja olettehan te paljon enemmän arvoisia kuin linnut. Kuka teistä voi murehtimalla lisätä elämänsä pituutta kyynäränkään vertaa? Erityisesti tänä poikkeusaikana tässä koronan tuomassa uusissa tilanteissa, joista liekö kukaan on kohdannut aiemmin. Ehkä sota-aikana osaa joskus. Tämä on tuonut meidän elämään paljon uutta ja tuntematonta. Paljon semmoista, mikä saa myös hamstraamaan kaupoissa tai jotain muuta. Yrität sä kontrolloida jotain omassa elämässä ympärillä? Mitä tapahtuisi, jos vähän hellittäisi? Jumala huolehtii meistä jokaisesta. Siihen me voidaan luottaa ja turvata ja yrittää joka päivä pikkasen muistaa hellittää. Olla itselle armollinen ja antaa vähän liekaa. Vaikkei kaikki sujuiskaan ihan niin kuin on ajatellut ja miettinyt ja suunnitellut etukäteen. Voi vaikka tehdä oman piknikin tälleen takapihalle. Armollista ja Jumalan turvaamaa tätä päivää, huomista ja tulevaisuutta sulle. Moi!